Oikein ihanaa päivää. Tervetuloa Tokyo Disney Seahin. Mulla on täällä päivä jo alkanut, nimittäin saavuin tänne 9, kun ovet avattiin ja siinä oli semmonen jono, että sai puoli tuntia jonottaa sisälle. No kyllä mä arvelinkin, että täällä ruuhkaa on, mutta silti jotenkin tuli yllärinä, että sisällekin sai jo puoli tuntia jonottaa. Sen jälkeen mä ajattelin, että mä juoksen eka pari laitetta. Mä kävin tuolla Tower of Terrorissa, johon oli semmoinen 100 minuuttia jonotusta. Se oli ehkä vähän pettymys mulle. Mä en halua spoilata millainen se oli, mutta ei ollut ihan niin hyvä kuin mä olisin odottanut. Siis ihan hyvä kuitenkin, mutta niin kuin odotin enemmän. Sitten kävin tuossa sen jälkeen Indiana Jonesissa, joka mun mielestä oli kyllä paljon parempi. Mä jonotin, siellä oli jono 75 minsaa, vähän lyhyempi, mutta se oli siis mun mielestä paljon parempi. Ja nyt kun aamun ensimmäiset laitteet on juostu läpi, kello tulee nyt jotain, olisiko se 1 kohta, niin mä tulin syömään. Mä tulin tänne Aladdinin basaarille ja otin täällä kurryä. Mä olin lukenut ennakkoon netistä, että täältä löytyy niinku vegaanista kurryä. Hinta oli 1200 jeniä, siis tällä hetkellä jeni on aika heikko, että alle 10 €. Niin tämmönen lounasti mun mielestä niinku, ei paha tällainen Disney-ruuaksi. Maistetaan miltä maistuu. Joo, jatkoon menee. Ja naanleipäkin oli vegaanista. Mä ajattelin nyt vielä käydä yhden laitteen tässä juoksemassa. Mulla oli oikeastaan 3 semmoista, mitkä mä tässä nyt niinku halusin käydä, niin parempi käydä ne alta pois. Ja sit käydä vähän kiertelemässä. Mä oon nyt vähän vaan niinku juossut äkkiä tonne. Mutta kierrellään sen jälkeen ja mä otan teidät sitten sille kierrokselle mukaan. Okei, komento takaisin. Tällä hetkellä on niin jäätävät jonot joka paikkaan, että mä yritän illalla uudelleen. Ja lähden nyt kiertelemään. Tää paikka on nyt Mysterious Island, eli Kapteeni Nemon piilopaikka. Tää näyttää aika älyttömän siistiltä. Siis oikeesti nää on nää ei varmasti välity kameralle samalla tavalla, mutta nää on ihan hullun hienosti tehtyjä nää alueet täällä. Siellä vettäkin tulee. Tuommoisella risteilyllä voisin kyllä käydä. Siihen ei tainnut hirveä jono olla. Mutta täällä Mediterranean Harbor, Välimeren satama, näyttää tältä. Ja tuolla on kaukana näkyy se Tower of Terror, missä mä kävin. Se on kyllä aika hieno rakennus kanssa. Ihana kevät. Täällä on siis tänään oikeesti 20 astetta lämmintä, mutta vähän tuulee, niin on oikeastaan aika sopiva. Siis aivan jotenkin täydellinen keli. Enää ei ole ajatellut 100 muuta, tai siis 1000 muut. Mutta täällä aika kiva, kun tosi monella on noi korvat. Ja kuten huomaa, niin Minni on selkeästi kaikista suosituin. Erilaisia Minni-lätsiä. Tästä luin ennakkoa, että tämä on yksi suosituimpia laitteita, tämä Soaring Fantastic Flight. Tällä hetkellä 145 minuuttia jono. Kyllä täällä näköjään vähän rauhallisempiakin alueita löytyy, kun lähtee vaan kävelee. Täällä on siis valtavasti tutkittavaa. Että vaikka täällä ei kerkeisi näissä laitteissa käydä, niin tutkittavaa on vaikka kuinka paljon. Ja se olikin vähän mun ajatus, että vaikka nyt satuin sit aamulla kuitenkin juoksemaan pariin laitteeseen, niin silti ajatuksena oli se, että tulisi tutkittua vaan täällä enemmän. Paljon kivoja kujia. Tiedättekö mikä tää on? Ei pumpulipuikko, vaan semmonen puikko, millä kaivetaan korvasta lähmät pois. Japanissa käytetään tämmösiä. Ja siinä on Minni. Tässä on tää pääsisäänkäynti, mistä mä juoksin vaan aamulla ohi. Täältä tulee molemmilta puolilta tuolta ja tuolta tulee jonot. Ja niitä jonoja on monta vierekkäin. Ja siinä on laukkujen tarkastus. Pro tip, kannattaa valita ehkä semmonen jono, missä on semmonen koneellinen laukkujen tarkistus, koska näytti, että ne menee vähän nopeammin. Kun siellä oli osassa jonoja oli siis läpivalaisukone,
Ja osassa oli ihan niin kuin käsipelillä tarkastaminen. Niin siinä kyllä säästää pikkasen aikaa, jos on noin pitkät jonot, että valitsee semmosen, missä on se koneellinen tarkistus. Kattokaa ne miten söpöt hatut. Ai että. Täällä on kyllä hienosti rakennettu näillä porteilla nämä alueet toisistaan. Ja sit kun sä tuut sisälle, niin siellä näkyy edessä aina joku ihan mahtava juttu. Niin aina tulee siis oikeesti, mä oon huomannut sanovani täällä vaan, että wow, joka kerta kun kävelee jostakin portista sisälle. Nämä on niin massiivisia ja näyttäviä. Se on jännä, kun meillä Suomessa on tää Aku, se kaikista suositui, mutta täällä se selkeästi on toi Minni. Ai vitsi, mä oon nähnyt tän somessa. Tuosta kun puristat saippuaa, niin tulee tommonen mikin korvat kädelle. Semmoista niinku vaahtoa. Kyllä on kiva pestä käsiä. Ravintoloita täällä tuntuu olevan tosi riittävästi, että niinku ainakin tänään näyttää johonkin pääsevän koko ajan ja niinku pöytiä on. Mutta sit selkeästi jotkut tietyt kojut vetää porukkaa eri tavalla, kun siinä on jotakin vaikka tosi instagrammattavia jotain herkkuja, niin sitten ne vetää, vaikka ruokapaikkoja sinänsä ois. Itekin pääsin sitä kurrui syömään ihan niinku heti, no problem. Nyt tullaan sitten Venetsiaan seuraavaksi. Täällä on kyllä hyvin teemotettu kaikki ihan yksinkertaisilla jutuilla. Ja toki vähän monimutkaisemmilla jutuilla. Siellä menee kondolikyyti. No en ole Venetsiassa käynyt, mutta mun silmissä näyttää aika Venetsialta. Pitäisikö meidän mennä tohon kondoliin? Ne sanoo, että 20 minuuttia jono. Mä voisin kyllä mennä. Käydään ajelulla. 皆さん、ボンジョルノ。ベネチアンゴンドラへようこそ。私は案内役のゴンドリエマリンです。すれ違いのゴンドラに挨拶をします。チャオ。行ってきます。さあ皆さん、ここはパラダイスの港ポルトパラディードです。見てください。目の前に大きな橋が見えてきました。あの橋が願い事が叶うと言われている橋です。私が3つ数えますので、皆さんは目を閉じてお願い事をしてみてください。 No sepä oli kiva ajelu. Venetsia 5/5. Mennään sitten seuraavaksi käymään täällä Toy Story-alueella. Mä tiedän, että täälläkin on toi yksi laite, toi Toy Story Mania, mikä on ihan hullun suosittu, joten mä en edes yritä siihen nyt. Tässä oli aamullakin ihan jäätävä jono heti ensimmäisenä. Mutta täällä on kaikkea Toy Story-kamaa. Possukin on kyllä aika hieno. Mut kyllä tää dinosaurus voittaa. Sellaisia pantoja kans. Täällä on vähän niin kuin New York. Tässä on Broadway Theater ja tää on itse Broadway tää katu. Tuolla on joku keskuspuisto. Ja sitten tää Tower of Terror, tääkin on niin kuin hotelli, joka on New Yorkissa, siis kuvitteellinen hotelli. Ja täällä on joku yhdysvaltalainen laiva. Täällä on selkeästi joku ravintola. Tämmönen ravintola.
on täällä laivan sisällä. Aika fansin näköinen. Näköjään pääsee ihan tänne keulaankin leikkimään jotain Titanicia varmaan. Täällä on kyllä paljon nuorisoa ottamassa kuvia toisistaan joka puolella. Tuolla mä olin äsken tuolla päällä. Siisti laiva. Siellä on sisällä myös semmonen yksi kohde kuin Turtle Talk, missä pääsee Nemoa etsimässä hahmoille ilmeisesti puhumaan. Mutta kattokaa nyt tätä satamaa. Tää on ihan kuin olisi oikein satama. Siellähän onkin Jack Sparrow. Täällä on noin veneet, mutta nyt varmaan tuli sen verran tuulista, että ne lopetti toimintansa. Okei, kävipä hyvä tuuri. Tää oli jonkin aikaa nimittäin pois käytöstä tää venelaite, mutta nyt, just kun olin tässä kohdalla, niin ne avasi saman tien, niin ei jonoa. 船で巡る東京ディズニーシーの旅、どうぞお楽しみください。中央アメリカのジャングルが広がるロストリバーデルタを後にして、これから向かうのはアラビアンコースト。千夜一夜物語を思わせるエキゾチックな世界です。Tulinkin nyt takaisin tänne Välimerelle näköjään. Mä ajattelin, että se on kierros, mutta sehän olikin tommonen niinku matka paikasta A paikkaan B. Mutta ei se mitään, nyt ollaan täällä. Mä voisin lähteä kävelemään nyt vaikka sinne, jos käytäisiin siellä Aladdinin alueella Arabian yössä tai päivässä. Tää on se alue, missä mä kävin lounastamassa. Tuolla on joku karuselli. Tuolla sisällä. 2-kerroksinen karuselli. Tuolla on Taikalamppu-teatteri edessäpäin. Ja sitten tuolla nurkassa on se food courtti. Tuolla on joku kauppa. Yllättävän vähän Aladdin-kamaa. Täälläkin on näitä Minnejä ja Mikkejä kyllä. No täällä on Aladdin nurkka, mutta siis oikeasti ei hirveästi kyllä mitään pöksyjä ja paita ja aika tämmösiä bling bling avaimenperiä. Toi on kyllä oikeastaan aika hieno lautane ja siihen tommonen lusikka. Täällä on kyllä paljon valokuvaspotteja. Olisi hyvä olla ehkä kaverin kanssa, niin saisi valokuvaa ja kaveri. Kai täällä nyt voisi pyytää joltakin, mutta jos olisi kaverinkaan, niin varmaan tulisi otettua paljon enemmän näitä kuvia. Tässä on joku peli. Ei mitään hajua mikä laite, mutta oli 5 minuutin jono, niin tulin sisälle. Varmaan joku aika lastenlaite, mutta käydään nyt. Oli lyhyt jono.
Täälläkin vedessä mennään. Ja täällä sai kuulemma ottaa video ja kuvia, kunhan ei käytä salamaa. 最高の宝物を見つけよう。ジャングル、ひな鳥たちが危ない。助けるんだ。Se oli aika pitkä laite. Yksityiskohtaisesti tehty. Siellä oli sitten lentävät matot. Se on vähän liian pyörivä laite mun makuun. Kello on nyt 5:30. Alkaa olla vähän nälkä, mutta täällä ei enää hirveästi ole niinku ruokaa, muita juttuja. Täältä löytyy ranskalaisia salaattikuppeja, hedelmäkuppeja. Eli ei sillä ihan hirveästi syötävää muuta. Mutta mä otin nyt sitten nachoja, pientä ainakin tähän väliin. Mut kyllä tää työstä käy. Disneyssä käyminen. Nachoja oli siis täällä paikassa. Tää on tässä Lost River Deltan vieressä. Ja sillä välin kun kävin syömässä, niin täällä on tullut vähän hämärääkin. Ja myöskin aika viileetä. Aurinko ei enää lämmitä, niin nyt tää tuuli on aika kylmä. Onneksi otin takin mukaan. Ihan on taas erinäköistä, kun näkyy valoja tällainen illan hämärtyessä. Käydään katsomassa nyt tätä Arielin mestaa. Tämäkin on aika kivan näköinen pimeällä. Täälläkin löytyy kauppaa. Täälläkin on kyllä pääasiassa näitä Minni- ja Mikki-juttuja. Tossa on muutama teepaita. Ja tää on kyllä oikeastaan aika hieno pohvelipannu. Tämmönen simpukkapanta. Muutamia juttuja. Mut ei ihan hirveesti. Pieni merenneetokamaa. Täällä on aika iso sisätila myös. Paljon ruokamahdollisuuksia. Ruokailupaikka. Ja sitten täältä löytyy täältä sisältä myös laite. Kaipa tää on nyt vähän niinku vedenalainen maailma sitten. Tänne tuli sisälle. En siis ulkoapäin kyllä yhtään voinut ajatellakaan, että täällä olisi tämmönen paikka. Siellä voi sitten käydä kastelemassa itsensä. Hauskan näköinen laite. Mä tulin näköjään jostain takaovesta, kun mä tulin mukaan mitättömän näköisestä sisäänkäynnistä, mutta tää on varmaan se pääsisäänkäynti. Ei oo niin mitättömän näköinen, kun on fanfaarit soi. Joo, hieno paikka. Ja tällä illalla, kun on vähän viileä ulkona, niin tuolla ei ollut kylmä. Toimii. Nyt tullaan tänne Kapteeni Nemon piilopaikkaan taas. Se matkamaan keskipisteeseen on kyllä vieläkin hirveä jono, mutta tuolla on tommonen laite, millä mennään niinku veden alle tai joku semmoinen niinku submarine juttu, niin siihen oli parikymmentä mihin saa jonoa. Vois käydä kattoo sen. Okei, nyt me ollaan täällä submarinessa. Täällä sai ottaa kuulemma kuvia. Kunhan ei käytä salamaa. Se oli kyllä yllättävän kiva laite. Tuntui ihan kuin olisi ollut veden alla sukellusveneessä. Hienosti tehty. Kyllä täällä niin kuin aika lailla kaikki laitteet mihin menee, niin kyllä ne on vaan niin hienosti tehty, että ei ole väliä onko lapsille vai aikuisille tarkoitettu. Tulivuori pitää nyt semmoista ääntä, että se varmaan kohta poksahtaa. Siistiä, kun myös siis valot välkkyy tällä alueella. Mä en tiedä näkyykö kameraan.
välkkyy ja jytisee ja jyrisee. Täällä on tää Indiana Jonesin temppeli. Hyvä kun täällä kuuluu semmosia yön viidakkoääniä. Täällä on Single Rider. Nice. Siis täällä oli, Raging Spiritsissa oli Single Rider. Ei muuta kuin suoraan sisälle. Se oli ihan kiva perusvuoristorata. Jännä, että sinne sai ottaa mukaan repun, vaikka se meni pää alaspäin. Täällä oli kivat nää valo- ja sumutehosteet. Täällä saa siis oikeasti 9–9 ajan kulumaan ja ihan hyvin 20 päivää saisi täällä kulumaan. Porukkaa on, siihen kannattaa varautua, mutta kannattaa ehkä tulla sillä asenteella, että ei käy kaikissa laitteissa, vaan niin fiilistelee tätä paikkaa, niin silloin se 1 päiväkin varmasti riittää. Mutta huomenna vielä viereiseen Disneylandiin, siitä tulee videoista myöhemmin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään jälleen ensi kerralla. Moikka!